Itse asiassa tätä päivää vietetään marttyyri Stefanuksen muistoksi. Ja siitä minun saarnakin on. Alun perin se ei oikeastaan liittynyt mitenkään joulun pyhiin. Se vaan sattunut olemaan heti tuossa joulun jälkeen. Yllättäen, yllättäen se liittyy alun perin hevosiin. Ja se johtui siitä, että Stefanus oli hevosten tai hevosmiesten suojeluspyhimys katolisuudessa. Ja tästä se johtuu tämä tapainen ajo, että kuuluu hevosella ajella ympäri kylää ja niin edelleen. Ja siinä sitten ajatukset varmaan meni itse Stefanuksesta jo aika kauas. Ja tämmöinen on Tapanin päivän vieton historia. Se ei siis ole mikään ihan alkuseurakunnallinen juhla. Mutta Stefanuksesta on hyvä lukea aina. Mun täytyy sanoa rehellisesti, että se on mulle henkilökohtaisesti yksi kaikkein koskettavimpia Raamatun ilmoituksia. Mä en viitti sanoa kertomuksia, koska kertomus voi olla, että se on joko totta tai sitten se ei ole totta. Tämä on Raamatun ilmoitus. Ja Raamatun ilmoitus on aina totta. Keskitymme siis nyt itse tähän Stefanukseen. Ja hän on persoona, joka oikeastaan antaa kasvot koko varhaiskristillisyydelle. Mulla henkilökohtaisesti se varhaiskristillisyys on se, johon mä pyrin aina katsomaan. Johon mä pyrin, että kun pääsis takaisin siihen, mikä oli alussa. Sillä kun lukee apostolien tekoja, niin kuin täällä Hanna sanokin, niin kyllä Jumala toimi voimallisesti. Ja ollaksemme rehellisiä, niin me eletään vähän laihalla sopalla tällä hetkellä verrattuna siihen, mitä alkukristillisyys. Mutta myöskin sitten tässä on tämä kolikon toinen puoli, jota Stefanus edustaa. Ja mä nyt siitä lähden liikkeelle. Itse asiassa hän oli diakoni. Ja mä ajattelen näin, että jos diakonitkin oli tommosia, mitä sitten apostolit olivatkaan. Kun me ajatellaan nykypäivän diakoneita, niin me millään tavalla liitetä heihin yleensä tätä kuvaa, mikä tästä diakonista tulee. Nämä diakonit, niitä valittiin 7 ja niillä oli määrätty niin kuin tällainen pääsyvaatimus, jos sanoisi näin. Käskettiin valita 7 miestä, joista on hyvä todistus. Toisin sanoen heidän se hengellinen elämänsä oli sen kaltaista, että sitä ei tarvinnut hävetä. Ja jotka oli henkeä, pyhää henkeä ja viisautta täynnä. Tätä viisautta tarvittiin tässä tehtävässä sen tähden, että vaikka oltaisi uskossakin, niin siellä missä on rahasta kysymys, niin on helposti erimielisyyksistäkin kysymys. Ja tässähän oli niin ollut, kun nämä kreikkaa puhuvat juutalaiset, eli hellenistit, alkoivat murisemaan siitä, että hebreaa puhuvat tai arameaa puhuvat, sai enemmän avustuksessa, leskien avustuksessa sitä avustusta. Tämä on Raamattu hieno kirja siitä, että se ei peittele myöskään näitä heikkouksia, mitä esiintyy, vaan tuo nekin esiin. Ja nyt sitten
Nämä kaikki seitsemän, niillä oli se vaatimus, että ne pitää olla hyvämaineisia ja jotka on ovat Jumalan henkeä täynnä ja joilla on viisautta Jumalalta hoitaa tätä tehtävää. Ja he valitsivat sitten seitsemän miestä ja ne ratkaisivat tänne kreikkaa puhuvien ja näitä arameaa ja hebreaa puhuvien välisen kiistan sillä tavalla, ja kaikki seitsemän oli näitä kreikkaa puhuvia. Ne eivät päässeet enää ikinä sanomaan, että nämä hebreaa ja arameaa puhuvat vetää välistä, vaan se oli heidän omista joukoista. Stefanus siis oli tällainen kreikkaa puhuva juutalainen mies kylläkin. Siinä Jeesuksen aikaan nimittäin oli selvä jako, ja siellä oli näitä kreikkaa puhuvia, ja ne asuivat yleensä siinä rannikkokaistalla, enin osa heistä. Galileassa puhuttiin arameaa, jota Jeesuskin puhui, ja sitten Jerusalemin seudussa puhuttiin niin sanottua Mishna hebreaa. Ja tämmöinen oli tämä tilanne. No, sitten tämä Stefanus erikseen sanotaan, että hän sen lisäksi oli täynnä uskoa ja pyhää henkeä. Siis ei ainoastaan henkeä ja viisautta täynnä, vaan täynnä uskoa ja henkeä. Ja sekin on semmoinen outo juttu, että me emme saa omalla, miten mä sanoisin, omin keinoin mitenkään itseämme täyteen uskoa. Kyllä se on Jumalan lahjaa sekin ja Jumalan armoa, että meillä on sellainen usko, joka toimii. Ja nyt sitten sanotaan näin, että tämä jatkuu jakeessa 8, siis apostolit 6. Stefanus täynnä armoa. Nyt se oli taas täynnä jotain. Hän oli ollut täynnä henkeä ja viisautta, hän oli ollut täynnä henkeä ja uskoa. Ja nyt hän on täynnä armoa ja voimaa. On sillä miehellä ollut, kuulkaa, väkevä varustus. Siellä ollaan täynnä Jumalan henkeä, siellä ollaan täynnä viisautta, siellä ollaan täynnä uskoa, siellä ollaan täynnä armoa. Se ei siis ollut mikään lakihenkinen mies. Ja täynnä voimaa. Ja sanotaan, että hän teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansassa, tietenkin pyhän hengen vaikutuksesta. Koska ei kukaan muulla tavalla niitä voi tehdä. No sitten tullaan kertomuksen ja kolikon toiselle puolelle. Sellainen ihminen herättää aina voimakkaita tunteita ja usein negatiivisia. Nyt sanotaan ensinkin, että häntä vastaan alettiin väittelemään voimakkaasti. Minkä takia täällä sanotaan, sieltä nousi sitten tietystä synagogasta väittelemään ihmisiä Stefanuksen kanssa. No miksei ne väitelleet Pietarin kanssa tai miksei ne väitelleet Jaakobin kanssa? Jaakob oli kuitenkin vanhemmiston puheenjohtaja näin nykykielellä sanottuna ja niin edelleen. Et miksi ne valitsi justiinsa sen Stefanuksen? Siksi, että hän tavallaan niin kuin kohosi alkuseurakunnan kasvoiksi. Jumalan armosta, täynnä armoa muistakaa. Ja nyt sitten käy vielä niin surkeasti heidän kannalta, että he eivät kyenneet pitämään puolia sitä viisautta ja henkeä vastaan, jolla hän puhui. Ja sekös niitä jurppi.
Asiahan on sellainen, että jos meillä nyt Jumalan kansa tulisi sellaiseksi, että me oltaisiin täynnä henkeä ja viisautta, täynnä uskoa ja pyhää henkeä, armoa ja voimaa täynnä samalla tapaa ja tapahtuisi suuria ihmeitä ja tunnustekoja, niin se herättäisi heti huomioon, eikö niin? Kaikki näkisi. Ja sitten ne tulee väittelemään. Ja sitten kaikki tapahtuu jostain suggestiosta tai jostain muusta johtuen. Ja kun ne väittelisi, niin jos me olisimme täynnä henkeä ja viisautta, niin ne joutuisi häpeään siinä väittelyssä. Niin kuin nyt kävi. Ja nyt hänet viedään sitten suuren neuvoston eteen, joka oli korkein päättävä elin juutalaisten keskuudessa. Ja voi sanoa näin, että Stefanukselle vielä oli leima antavaa, vaikkei se ole tässä näin kirjoitettuna, mutta se käytös osoittaa. Hänessä ei ollut mitään puolinaista. Hän oli kokonaan sitä, mitä hän otti. Siksi hän olikin täynnä kaikkea. Eikä hänessä ollut minkäänlaista kompromissihakuisuutta. Se oli hänelle ihan tuntematon asia. Että tulkoon mitä tahansa, niin hän ei tee kompromissia. Ja niin hänet sitten viedään sinne. Häntä syytetään, sanotaan, tuotiin vääriä todistajiakin peliin. Ja sitten hän saa sen mahdollisuuden, kun ylimmäinen pappi kysyy, että onko näin, kun syyttäjät sanoo, niin Stefanos oli kärppänä heti, nyt on iskun paikka. Ja hän rupeaa saarnaamaan. Saarnatilaisuudet piti aina käyttää hyödyksi. Ei se mikään kauhean pitkä saarna ole. Vaikka näin Raamatussa se vie kyllä niin kuin puolitoista sivua. Mutta ei sen saarnaamiseen kauhean pitkä aika kulu. Nämä lähtee liikkeelle Abrahamista, niin kuin tietysti juutalaisten keskuudessa pitikin lähteä. Ja ympärileikkauksen liitosta. Ja saarnan aikana hän tuo esiin kaksi miestä. Joosefin, siis ei sitä Jeesuksen isää, vaan sen Jaakobin pojan ja Mooseksen. Ja mitä yhteistä näillä kahdella miehellä sitten oli? Ensinnäkin ne kumpikin oli jollain tavalla Kristuksen esikuva. Ne oli profetaalisia miehiä, joissa Kristuksen elämä ja se elämän historia näkyy. Kumpikin oli miehiä, jotka kansa hylkäsi. Täällä sanotaan selvästi, että Joosefin veljet myivät hänet Egyptiin. Kun tuo nuori lapsi syntyi, niin tämä vanhempi, joka äsken puhui, oli siskonsa kanssa sitä mieltä, että me myydään tuo Moose Egyptiin. Oli pientä sisarkateutta. Ja siellä meni Joosef ja Moose sekaisin. Mutta tässäkin ne on yhdessä. Tässä Stefanuksen saarnassa Joosef ja Mooses, siitä sitten tuli Moose. No, Egyptin myynti epäonnistui, mutta Joosefin kohdalla se onnistui. Ja kuitenkin, mikä hänestä tuli? Se, jonka kautta nuo veljet pelastuivat nälkäkuolemalla. Hän oli pelastaja. Hän oli hyljätty,
mutta hän oli pelastaja. Ja kiitos Jumalalle, siellä olisi monia hienoja yksityiskohtia, joihin nyt menee. Miten tämä muistuttaa Kristusta, tämä Joosef? Kuulkaa, hän nousee sieltä vankilasta Egyptin pääministeriksi ja hoitaa kaikella viisaudella niin, että sekä egyptiläiset että hänen veljensä pelastuvat nälkäkuolemasta. Ja niin tämä Stefanos tuo esiin, että huomatkaa, että tämä mitä te pidätte valtavassa arvossa, Joosef tuo, josta ei Raamattu mainitse mitään negatiivista. Monista muista mainitaan, niin kuin Daavidista ja jopa Mooseksesta. Mutta Joosefista ei mainita mitään negatiivista, ei mitään. Niin tämä, jota te suuressa arvossa pidätte, teidän esisänne hylkäsivät hänet ja myivät hänet. Kukahan myytiin myöskin, muistatteko? Jeesus myytiin 30 hopearahasta. Siinäkin kohtaa yhtäläisyys. No sitten hän tulee sen jälkeen Moosekseen ja sanoo täällä jakessa 7. luku ja 25, että Mooses luuli veljensä ymmärtävän, että Jumala hänen kätensä kautta oli antava heille pelastuksen. Mutta he eivät sitä ymmärtäneet. Ja sanotaan näin, että he työnsivät hänet pois luotaan. Ja jälleenkin Mooses on jossain Huitsin Nevadassa niin sanotusti, eli Midianin maassa vuosikymmeniä, kunnes Jumalan aika täyttyy. Ja hänestä tulee se, joka vie orjuudesta israelilaiset pois. Joo. Nyt hän vertaa tätä. Että, ja siellä tuo samainen Mooses sanoi, että tulee sellainen, josta täällä sanotaan, Mooses sanoi Israelille, että profeetan minun kaltaiseni Jumala on teille herättävä. Veljien joukosta. Hän oli monella tavalla samankaltainen kuin Mooses. Tarkoitan Jeesusta. Hän nyt tuo sen siinä saarnassa. Moosesta te ihailette. Joosefia te ihailette. Mutta kummankin te hylkäsitte. Nyt tämä Jeesus on tämä profeetta, jonka Jumala on nostava sieltä veljen joukosta, Juudan heimosta, Daavidin sukukunnasta. Ja niin hän alkaa puhua tästä asiasta. Millä tavalla Jeesus muuten oli Mooseksen kaltainen? Ensinkin hän toi uuden liiton. Mooses toi vanhan. Vanha liitto oli semmoinen, mistä tuo Hannakin puhui, jossa sanottiin, että jos ette tee kaikkea, mitä tämä laki, Mooseksen laki sanoo, niin te olette kirottuja. Se oli sitä, mitä ihminen pystyy tekemään. Kyllähän Jumala oli oikeutettu edellyttämään, että häntä totellaan. Ei kai siinä mitään väärää Jumalan kannalta. Jos Jumala on Jumala, niin kyllä hän voi edellyttää, että häntä totellaan. Ja siksi hän antoi lain, että ihmiset näkisivät sitten, että mitä Jumala odottaa. Ja sen lain pykälät oli sitten, että jos te tottelette tätä, te olette siunatut. Mutta jos te kapinoitte vastaan Jumalaa, niin olette kirouksen alla. Mutta tämä uusi liitto, minkä Jeesus toi, oli kokonaan toisenlainen. Sinä ei muuten sanota meistä, mitä meidän puoleltamme
Tietenkin meidän puolelta on vastaanottaa, mutta täällähän sanotaan, että tämä on se liitto, jonka minä näiden päivien jälkeen teen heidän kanssaan. Minä panen lakini heidän sydämiinsä ja kirjoitan ne heidän mieleensä. Hän muuttaa ihmisen sydämen sellaiseksi, että se ihminen tahtoo sydämestään tehdä Jumalan tahtoa. Ja sitä kutsutaan uudesti syntymiseksi. Ja sitten se jatkuu. Ja heidän syntejänsä ja laittomuuksiansa en minä enää muista. Uudessa liitossa se, joka tekee jotakin, on Jumala. Ja vanhassa liitossa oli se, että tekijä oli aina ihminen. Tämä nyt on oikeastaan samaa, mitä kuulimme jo aikaisemmin. Uusi liitto on sitä, ja koko uskon elämä Kristuksessa on ei sitä, mitä me onnistumme tekemään, vaan sitä, mitä Jumala tekee. Amen. Ja siksi siinä on valtava ero. Ja niin hän saarnaa sitten, että tämä Kristus on niin kuin Mooseskin tältä osin. Ja myöskin siltä osin, että tuli uusi laki. Siinä mielessä, että uusi, sehän on huono sana se laki. Hebreaksi on tuo raa, joka tarkoittaa itse asiassa opetus. Mooseksen opetus. Nyt siirretään se. Me emme ole siihen enää sidotu, koska tuli uusi opetus. Uuden testamentin opetus. Ja siellä oikein pyhä henki päätti yhdessä seurakunnan kanssa, että sieltä vanhasta opetuksesta ei tarvitse ottaa kuin ihan ne muutamat asiat. Muuten noudatetaan kokonaan vaan sitä uutta opetusta. 10 käskystäkään ei tarvitse noudattaa kuin ne kohdat, jotka on vahvistettu uudessa opetuksessa. Ja ne kaikki muut on vahvistettu, paitsi että sapattia ei tarvitse pitää. Ja miksei muuten? Sitä varten, että sapatti oli merkkinä siitä, niin kuin Raamattu sanoo siellä Mooseksen laissa, että sapatin hän on asettanut merkiksi siitä, että hän on Herra, joka pyhittää teitä. Ja kun se oli jo tehty, sapattinahan piti levätä. Nyt se on esikuva siitä, mitä uskon elämä on. Me ollaan Alva Riisa sapatissa. Me lepäämme Kristuksessa. Ei vaan lauantaina, vaan myös sunnuntaina, maanantaina, tiistaina, keskiviikkona, torstaina ja perjantainakin. Me lepäämme Kristuksessa. Kiitos Jumalalle. Ei se tarkoita, etteikö me tehdä Herran työtä, mutta sekin on jotain, mitä me tehdään ilosta, vapaasta tahdostamme. Jumala ei halua väkisin tekijöitä. Sen takia täällä aina sanotaan, että tähänkään kappaan. Ei saa kukaan laittaa pitkin hampaan yhtään ainutta senttiä. Koska se olisi vastoin sitä, mitä Jumala tahtoo. Puhutaan vapaaehtoisista uhreista. Joo, kiitos Jumalalle. Mutta sitten on siis uusi liitto Kristuksen veressä. Olemme saaneet syntimme anteeksi. Sen kautta saaneet uudesti syntyä niin, että Jumala tänne kirjoittaa tahtoansa meidän mielen maailmaamme. Niin, että meistä tulee ihmisiä, jotka tahtovat seurata Jeesusta ja Jumalan tahtoa. Ei kukaan tahdo seurata Jumalan tahtoa ihmisenä, ellei Jumala tee täällä jotain. Näin se asia on. Me saatamme jotain ulkonaisia asioita tehdä, mutta silloinkin meidän motiivi voi olla ihan väärä. Vaikka fariseukset, kyllä ne teki paljon oikeita asioita, mitkä oli Jumalan sanassa.
Ei sitä kukaan voi kieltää, sitähän Paavalikin sanoi, että he kiivailevat Jumalan puolesta kyllä. Niin motiivi oli väärä. He halusivat, että heidät huomataan, että he ovat hurskaita ihmisiä. Me emme tarvitse näkyä ihmisille, vaan meidän tulee näkyä Jumalaa. Kiitos Herralle. Ja vielä myöskin uusi voima. Vanhan liiton voima oli ihmisessä itsessään. Uuden liiton voima on pyhässä hengessä. Se on valtava asia. Toisin sanoen, mitä Mooses toi, ne samat asiat toi Jeesuskin, mutta nyt uudella tavalla. Astumme uuteen liittoon, joka on perustuu armoon eikä ansioon. Kiitos Jumalalle. No, sepä se ei näitäkin oikein niin kuin, ei näet tykännyt. Nämä tyypit siellä, mitkä Stefanusta se on merkillinen asia, kun Stefanus toi esiin nämä ihanat asiat. Niin se suututti heitä. Ja minkä takia? No sitä varten, kun nyt heidän horskautensa ei enää olekaan mitään sen kummempaa. Eikä edes kelpaa Jumalalle. Sen vanhan liiton mukaan. Koska kyllä Stefanus sitten sanoi suoraan, että te saitte lain, mutta ette te ole sitä noudattanut, vaikka siitä kuinka kiivaili. Tämä on muuten meillekin aika tärkeä asia, niin me saatetaan kiivailla asioista, mutta noudatetaanko me niitä? No, siis se heidän oma vanhurskautensa, se sai valtavan kolauksen. Ja siksi ne suuttuu. Ja sitten ne, se viilsi heidän sydäntään, kun ei tämä mitenkään, niin kuin voi sanoa näet Stefanus, vaikkei hän edes maininnut Jeesuksen nimeä, huomatkaa sekin, ei koko saarnan aikana. Mutta hän puhui Jeesuksesta koko saarnan ajan, ja kyllä ne sen tiesi. Niin kerta kaikkiaan, lopuksi hän painaa miekan niin kuin kahvaa myöten sinne sisäiseen maailmaan ja sanoo, te niskurit ja ympärileikkaamattomat sydämeltä ja korvilta, aina te vastustatte pyhää henkeä, niin kuin teidän isänne niin teki. Siinähän se on. He eivät halunneet vastaanottaa tätä lahjaa. He eivät halunneet, koska se tekisi turhaksi heidän oman urskautensa ja hyvyytensä ja sen, että he on nyt onnistuneita ihmisiä ja niin edelleen ja niin edelleen. Kuulkaa, sitä on tänä päivänäkin vaikka kuinka paljon. On tuolla noita ihmisiä, niin mene saarnaamaan noille narkkareille ja muille, älä meille tule puhua mitään. Me ollaan kunnon kansalaisia. Voi kansalaisena olla kunnollinen. Mutta ei se Jumala edessä paina rokkasessa mitään. Kaikki on syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla ja tarvitsevat armon avuksensa oikeaan aikaan, niin kuin Raamattu sanoo. Mutta heitä ei armo kiinnosta. Sekin on mielenkiintoinen juttu, että jos jossain hengellisessä piirissä on sitten, heillä oli paljon sellaistakin, mitä ei Raamatussa ollut. Se on uskonnollisuuden yksi oikein tyypillinen piirre, että ruvetaan keksimään kaikenlaisia sellaisia asioita, mitä ei Raamatussa edes ole. Ja niistä pidetään tiukasti kiinni. Paljon enemmän kuin Jumalan sanasta. On sellaisia hengellisiä ryhmiä,
joka esimerkiksi ei pidä kravattia. Näyttäkää mulle, missä kravatin pito on kielletty sanan mukaan. Ja ei kerta kaikkiaan, niin siitä pidetään tiukasti kiinni. Venäjällä oli hyvin tiukkaa. Mulle heti sanottiin siellä yksissä piireissä, että veli, etkö sä tiedä, että parta on syntiä. Mulla oli aika paljon tuulimpi, vähän tollanen kuin Karilla nyt. Niin aika iso parta. Etkö tiedä, veli, että parta on syntiä. Sitten mä kysyin, että no, oliko Jeesuksella parta? No, toki Jeesuksella. No, tekikö Jeesus syntiä? Ei tehnyt. No mitenkäs tämä nyt sitten voi olla? Miksi muka mä teen syntiä, jos mulla ei olisi Jeesus? Ei tehnyt, vaikka sillä oli parta. Niin sitten ne vähän pakitti ja sanoi, että no, ehkä se on sitten niin. Mutta semmoisista pidettiin kauheasti kiinni. Niitä meidän pitää hei varoa. Riittää se, mitä tämä sana sanoo. Raamattu sanoo, ei yli sen, mikä on kirjoitettu. Meidän ei tule lastata ihmisten niskaan yhtään semmoista, mikä ei edes sana mainitsekaan. Se on erittäin vaarallista. No, nythän siis paljastaa heidän sydämensä. Ja se, kun he tämän kuulivat, viilsi se heidän sydäntänsä ja he kiristelivät hänen hampaitansa. Ja ajoivat ulos kaupungista ja kivittivät. Mutta mitä Stefanukselle? Joku voi ajatella, olipa kurja kohtalo miehellä. Mitäs rupesi kaivaa verta nenästä? Mä oon kuullut semmoisenkin, että yksi sanoi, että ihan tunnettu vapaasuuden saarnaaja. Sanoi, että no Stefanus kaivo verta nenästä. Voi järkytys, mä sanoin. Ei Stefanus mitään verta nenästä kaivannut. Hän julisti sen, mikä Jumala käski. No jos se on veren kaivamista omasta nenästään, niin sitä saa sitten me jokainen kaivaa. Mutta joka tapauksessa ei Stefanus ole mikään raukkaparka tässä. Täynnä pyhä henkeä loi katsensa taivaaseen päin ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen seisovan Jumalan oikealla puolella, kun yleensä Jeesus istui. Ja kunnioituksesta tätä suurta kristittyä kohtaan. Hän nousee seisomaan, että tervetuloa tänne. Ja Stefanus vielä rukoilee, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Hän rukoilee kivittäjien puolesta. No mitä tämä nyt sitten kertoo meille lisää? Sen, että tämä kanto hedelmää. Tämä kanto hedelmää, hyvin voimallista hedelmää, jonka kerrannaisvaikutukset oli ihan mahdottomat. Nimittäin täällä apostolien teot, hetkinen kun mä löydän sen, 9, 4 ja 5. Eräs fariseus on matkalla Damaskoon, joka vihasi uskovia koko sydämestään. Raahas ihmisiä vankeuteen ruoskittavaksi. Sanotaan näin, että kun hän lähestyi Damaskoa, valo leimahti hänen ympärillään ja hän kaatui maahan, kuuli äänen, joka sanoi, Saul, Saul, miksi painavat minua? Ja mitä tulee tämän Saulin miehen? Saul, Saul, miksi vainoat minua?
Apostolien tekojen 22, jakeet 19 ja 20. Paavali sanoo näin, Herra, he tietävät itsekin, että minä panin vankeuteen ja ruoskitin jokaisessa synagogassa niitä, jotka uskovat sinuun. Ja kun Stefanuksen sinun todistajasi veri vuodettiin, olin minäkin läsnä. Hyväksyin sen ja vartioin hänen surmajansa vankeuden. Saul, Saul, miksi vain? Sieltä se Stefanuksen tilanne tulee ja murtaa tuon Paavalin. Mitä siitä seurasi? Valtavia herätyksiä pitkin maailmaa. Sitä ei koskaan tiedä, kuule. Kun tulee yksi uskoon, niin se yksi saattaa olla sellainen, että se voittaa tuhansia. Puolinainen uskoelämä. Voimaton kristillisyys. Viisautta vailla oleva kohellus. Ja usko, joka ei perustu Jumalan armoon, ei koskaan ole voittoisen. Niihin meidän täytyisi pyrkiä. Sellainen kuin oli Stefanus. Hän on hyvä esimerkki. Siinä mielessä voidaan aina pyrkiä. Miten me pyrimme tuohon Jeesuksen luokse? Mä olen nyt tämmöinen, mutta mä kiitän sua, että sä voit minutkin vielä muuttaa. Mä haluaisin olla tuommoinen kuin tuo Stefanus. Samassa mielenlaadussa. Jos vois edes puolittaa tai edes neljänneksen saada siitä voimasta ja armoituksesta, mikä sinulla Stefanuksella oli. Täällä mä haluaisin vastaanottaa. Mä haluaisin, että sinä näkyisi minunkin elämän kautta, vaikka se maksaisi niin, että mua aletaan vainoamaan. Rukoillaan. Herra, tämä Stefanus on jotenkin se koskettaa minua aivan erityisellä tavalla. Sillä Herra, se on se, ne kasvot todellakin sille alkukristillisyydelle. Missä sä olit niin ihmeellinen ja väkevä ja voimallinen ja vaikka kivitettiin, vaikka vainottiin. Niin sä olit niiden vainottujenkin kanssa sillä tavalla, että jopa taivaat aukeni kerta kaikkiaan. Ja Stefanus siellä katselee Jeesusta ja vaikka kiveä tulee, niin ei hän niitä edes huomaa. Ja heti kun se suuri Jeesus koskettaa häntä siinä, niin hänen heti tulee mieleen ne, jotka ovat hukkumassa syntiinsä tähden kadotukseen. Isä, älä lue heille anteeksi tätä syntiä. Kiitos, kunnia ja ylistys sinulle.